Hei kaikki ja tervetuloa taas linjoille. Tänään meillä on aiheena jotain, mikä saa mun sydämen aina lepattamaan, luonto ja retkeily. Ja puhutaanpa tänään erityisesti Jättiläisen maasta ja Kivesvaarasta Kainuussa. Angelina, oletko sä jo pakannut repun valmiiksi? Aino hei vaan, no en mä vielä ole pakannut, mutta melkein jo tunnen sen raikkaan ilman ja sen mäntymetsän tuoksun nenässäni, kun sä mainitset Kivesvaaran. Olen kuullut niin paljon hyvää siitä paikasta, mitenkäs sä olet siihen tutustunut? Mä törmäsin siihen ihan sattumalta, kun etsin uusia retkeilykohteita Suomesta. Ja siis Kivesvaara. Nimikin jo kuulostaa sellaiselta, että siellä on jotain mystistä ja suurta. Ja kuule, se on just sitä. Jos haluaa lähteä reiteille, niin ne merkityt reitit lähtee sieltä Kivesvaaran huipulta, ihan sieltä yleisen tulikodan tuntumasta. Ja mikä parasta, merkit on selkeät, keltaisia maalimerkkejä puiden rungoissa. Ei voi eksyä. Merkityt reitit on kyllä ihan ehdoton juttu, varsinkin jos menee ekaa kertaa uuteen paikkaan. Pelkään aina vähän eksyväni, vaikka kartanlukutaitoa olisi kuinka. Mutta hei, mainitsit tulikodan. Onko se sellainen, että siellä voi pysähtyä, tehdä tulet ja syödä eväitä? Juuri niin. Se Kivesvaaran tulikota on kaikille vapaasti käytettävissä. Ja mikä ihaninta, sieltä liiteristä löytyy valmiina polttopuita. Ei tarvitse itse kantaa ja hikoilla. Ajattele, mikä tunneuma. Istut siellä nuotion ääressä, paistat makkaraa tai lämmität vaikka teetä ja nautit hiljaisuudesta. Se on sitä puhdasta suomalaista sielunhoitoa parhaimmillaan. Kuulostaa aivan täydelliseltä. Ja tällaisena pienenä luksusta rakastavana ihmisenä arvostan sitä, ettei tarvitse miettiä polttopuiden kantamista. Mutta onko siellä tulikodan lähellä jotain muuta mielenkiintoista, vai onko se vain sen nuotiopaikka? On toki. Tulikodan läheisyydestä löytyy sellainen todella mielenkiintoinen Kainuun kivipuisto. Se on sellainen paikka, jossa pääsee tutustumaan alueen geologiaan ja kiviin, tai ainakin mä itse kuvittelen niin. En ole siellä vielä käynyt, mutta jo nimi herättää uteliaisuuden. Ja sitten on se näköalatasanne, josta voi nauttia retkieväitä pöydän ääressä, samalla kun katselee sitä upeaa maisemaa, joka eteen avautuu. Se on aivan mieletön kokemus. Kivipuisto ja näköalatasanne, vau! Eli siellä on selkeästi panostettu siihen, että kävijät viihtyvät ja saavat monipuolisia elämyksiä. Ja ne kaikki sijaitsevat Jättiläisen maan alueella, aivan kävelymatkan päässä päärakennuksesta, eikö niin? Eli jos ei halua kaukaisella vaellukselle, niin pääsee silti nauttimaan näistä herkuista. Juuri niin. Se on loistavaa, koska se tekee paikasta helposti lähestyttävän kaikenlaisille retkeilijöille, myös niille, jotka eivät ehkä halua lähteä 10 kilometrien vaellukselle. Jättiläisen maa itsessään on kainuulainen perheyritys, joka tarjoaa paljon muutakin kuin pelkkiä retkeilyreittejä. Se on sellainen kokonaisvaltainen perheyritys. Se on aina jotenkin niin sympaattista, ja Jättiläisen maa on siis Paltamossa, Kainuussa. Mitä kaikkea siellä sitten voi tehdä ja kokea, jos haluaa jäädä pidemmäksi aikaa kuin vain päiväretkelle? No Angelina, nyt päästään vasta siihen parhaaseen. Jättiläisen maa tarjoaa majoitus-, ravintola- ja safaripalveluja korkealla Kivesvaaran huipulla. Ja nämä majoituskohteet, kuule, ne huokuvat ylellistä tunnelmaa ja romantiikkaa. Tässä puhutaan siis todella loistavista puitteista arjen irtiottoihin ja unohtumattomiin lomahetkiin. Ajattele, heräät aamulla siihen Kivesvaaran rauhallisuuteen, maisemat avautuvat ikkunasta, se on jotain aivan uskomatonta. Romantiikkaa ja ylellisyyttä. Olen myyty, kieltämättä arjen kiireet tuntuvat välillä painavan niin paljon, että tuollainen irtiotto kuulostaa todella tarpeelliselta. Mutta entäs syöminen? Kun on retkeillyt ja nälkä kurnii, onko siellä jotain hyvää tarjolla? Totta kai, heillä on siellä tunneumallinen Makuhelmi näköalaravintola. Nimikin jo kertoo, että sieltä saa suussa sulavia makuelämyksiä. Ja tietysti ilta kruunataan lasillisen äärellä, samalla kun nauttii niistä Kivesvaaran maisemista, ehkä auringonlaskusta. Se on varmasti sellainen kokonaisuus, että kaikki aistit pääsevät nauttimaan. Makuhelmi kuulostaa todella kutsuvalta. En usko, että sen nälkäisempää ihmistä kuin minut löytää retkeilyn jälkeen, joten laadukas ruoka on kyllä tärkeä osa kokemusta. Mutta entäs ne safaripalvelut? Ne kiinnostaa mua erityisesti. Minkälaisia luontoelämyksiä siellä voi kokea? Jättiläisen maan safaritalo tarjoaa ikimuistoisia luontoelämyksiä ympäri vuoden. Ja se onkin tärkeää, koska Kainuun luonto on niin erilaista eri vuoden. Siellä on aktiviteetteja niin omatoimisiin seikkailuihin kuin ohjattuina luontoelämysretkinä. Eli voit valita, haluatko tutustua paikkoihin omin päin vai oppaan johdolla, mikä on tosi hyvä juttu. Monipuolisuus on kyllä aina plussaa. Mä tykkään välillä lähteä omille teille, mutta toisinaan olisi kiva, jos joku kertoisi reitin varrella tarinoita ja tietoa. Minkälaisia näitä aktiviteetteja tarkemmin ottaen on? No, heidän safaritalonsa tarjoaa vaikka mitä. Voit polkea sähköavusteisella efatbikella halki kainuulaisten vaaramaisemien. Kuule,
Se on varmasti huikea kokemus, kun saa nauttia luonnosta ilman sitä kaikkein raskainta polkemista, mutta silti tuntea sen tuulen kasvoilla. Tai sitten meloa kajakilla mielenrauhan lähteelle, ajattele sitä tyyntä järvenpintaa ja omaa rauhaa. Ja sitten jos haluaa vähän vauhdikkaampaa, voi hypätä vaikkapa skootterin kyytiin ja suunnata leppoisalle landeajelulle. Eli löytyy kyllä aktiviteetteja niin rauhallisen kuin vauhdikkaampaankin menoon. Efatpike, mä olen aina halunnut kokeilla sellaista. Ja kajakointi kuulostaa just siltä, mitä tarvitsen tähän arjen kiireen keskelle. Skootterilla landeajelulle se olisikin jotain erilaista. Kainuuhan on tunnettu juuri näistä jylhistä maisemista, järvistään, metsistään ja harjuistaan, eikö? Juuri näin. Kainuu kutsuu sinut järvien, metsien ja harjujen maille jylhiin maisemiin. Se on sellaista luontoa, joka tekee todellisen vaikutuksen. Ja jättiläisen maa nimenomaan haluaa tarjota sen mahdollisuuden nauttia lomasta entistäkin monipuolisemmin ja kokea luontoelämysten voimauttava vaikutus. Kyllähän se on tutkittu juttu, että luonnossa oleskelu tekee hyvää mielelle ja keholle. Se on kyllä totta. Usein unohdamme, kuinka tärkeää on irrottautua ruutujen äärestä ja vain olla läsnä luonnossa. Ja kun sen saat tehdä näin kauniissa maisemissa ja vieläpä niin, että palvelut ovat lähellä ja laadukkaita, niin eihän sitä voi parempaa toivoa. Täysin samaa mieltä, ja se onkin jättiläisen maan vahvuus, että se yhdistää sen aidon luontoelämyksen ja ne modernit, laadukkaat palvelut. Eli siellä ei tarvitse tinkiä mukavuuksista, vaikka haluaisi mennä syvälle metsään. Se on vähän niin kuin kahden maailman parhaat puolet samassa paketissa. Tuo on todella hyvä pointti. Monet ehkä arkailevat lähteä luontoon, jos kuvittelevat sen olevan pelkkää telttailua ja nuotioladua, vaikka nekin ovat ihanaa, niin on hienoa, että on vaihtoehtoja, jotka tarjoavat sen glamping-tyyppisen kokemuksen luonto lähellä, mutta luksusta saatavilla. Aivan, juuri niin. Jättiläisen maa on ikään kuin portti siihen luonnon syleilyyn, mutta sellaisella mukavuudella ja tyylillä, että se sopii kenelle tahansa, oli sitten kokeneempi eräjorma tai sitten ensikertalainen luontokappale. Ja erityisesti, jos haluaa yllättää vaikka kumppaninsa romanttisella irtiotolla, niin luulenpa, että jättiläisen maan ylelliset majoituskohteet ovat ihan täydellisiä siihen. Romanttinen irtiotto Kivesvaaran huipulla, upeissa maisemissa ja Makuhelmen herkkujen äärellä. Kyllä se kuulostaa ja sitten vielä ne aktiviteetit, kuten se efatpikaielu vaaramaisemissa tai se kajakointi, joka varmasti tyynnyttää mielen. Voin jo kuvitella itseni siellä. Kyllä vain, ja muista, että jättiläisen maan safaritalo tarjoaa näitä elämyksiä ja aktiviteetteja ympäri vuoden, eli ei tarvitse odottaa kesää. Talvella siellä on varmasti aivan oma, maaginen tunnelmansa lumisinen maisemineen ja ehkä jopa revontulinen, jos on onnea. Sitten pääsee ehkä kokeilemaan lumikenkäilyä tai jotain muuta talvista aktiviteettia. Talvella Kivesvaara ja Kainuu yleensäkin ovat aivan upeita. Se rauhallisuus ja valkoinen hanki, se on aivan toisenlainen kokemus kuin kesällä. Ja jos siellä on vielä se tulikota, missä voi lämmitellä ja juoda kuumaa mehua, niin se kruunaa kyllä talvisen retken. Tuo on totta. Eli jättiläisen maa ja Kivesvaara tarjoavat todella ympärivuotisia elämyksiä. Ei ole väliä, mikä vuoden aika on, aina löytyy jotain. Jos siis kaipaat irtiottoa arjesta, haluat kokea luonnon rauhaa, nauttia hyvästä ruoasta ja yöpyä ylellisesti, niin jättiläisen maa Paltamossa on ehdottomasti paikka, johon kannattaa tutustua. Kiitos Aino näistä vinkkeistä. Musta tuntuu, että mun seuraava matkakohde on nyt päätetty. Kainuun kutsu tuntuu nyt entistäkin vahvempana. Kaikki se, mitä jättiläisen maa tarjoaa, ne retkeilyreitit, tulikota, kulipuisto, näköalatasanne, ylelliset majoitukset, makuhelmiravintola ja ne monipuoliset safaripalvelut, ne todella luovat unohtumattoman kokemuksen. Eipä kestä, Angelina. Toivottavasti kaikki kuulijamme saivat tästä inspiraatiota omaan retkeilyyn ja tuleviin lomiin. Muistakaa pakata mukaan hyvät kengät, utelias mieli ja nauttia siitä, mitä Suomen luonto tarjoaa. Jättiläisen maassa se tarjonta on kyllä vertaansa vailla. Kyllä, ja jos haluatte kokea sen luontoelämysten voimauttavan vaikutuksen ja kerätä muistoja, niin jättiläisen maa on se paikka. Kiitos kun olitte mukana. Nähdään taas ensi kerralla. Kiitos ja hei hei kaikille.